Sano hei Frankille. Frankilla on keskikokoinen liikekiinteistö ja hän on tietoinen siitä, että nyt jos koskaan olisi tärkeää, että kiinteistö olisi mahdollisimman energiatehokas. Mutta hän ei tiennyt, että ilmanvaihtojärjestelmä on kiinteistön isoimpia energian kuluttajia. Frank elää siinä uskossa, että ilmanvaihto toimii niin kuin pitää korkealla hyötysuhteella. Mutta onko varmasti näin? Onneksi Frank on fiksu kaveri. Hän hankkii ja asennuttaa langattomia antureita, jotka antavat selkeän ja reaaliaikaisen yleiskuvan ilmanvaihdon tilanteesta. Hän huomaa yllättyneenä, että ilmanvaihtojärjestelmän hyötysuhde onkin vain 20%. Uudella tiedolla ja yksinkertaisella laskutoimituksella Frank saa selville, että hän tuhlaa paljon arvokasta energiaa ja suuria rahasummia. Päivittämällä pyörivään LTO:hon hän voi saavuttaa lähes 80% ja 60 tonnia CO2-säästöjä. 10 sentin kilowattitunti hinnalla hän säästää noin 16 500 euroa vuodessa. Mitä jos hyötysuhde olisi ollut vielä matalampi? Ja jos sähkön hinta vielä nousisi, pystyt itse kuvittelemaan. Anturit asennettuna Frank pystyy jatkuvasti seuraamaan laitteiston energiakulutusta ja pystyy siten reagoimaan ajoissa, jos esimerkiksi komponenttivahingot tai kulumat aiheuttavat energiankulutuksen nousua. Frank voi nyt tyytyväisenä ottaa iisisti tietäen, että hänen kiinteistönsä ei kuluta enemmän energiaa ja rahaa kuin tarpeellista. Ja ennen kaikkea hän edesauttaa kestävää tulevaisuutta. Uskallatko odottaa?